Me kaikki tiedetään, että markkinaympäristö muuttuu radikaalisti. EU:n kestävä tuotepolitiikka-aloite, digitaalinen tuotepassi, EU-taksonomia, vihreät väittävät, uudet raportointivaateet. Nämä on vain muutamia muutoksia markkinaympäristössä, puhumattakaan tietysti asiakkaiden uusista vaatimuksista. Tämän valmennusohjelman tavoitteena on tietysti kilpailuedun ja keskipitkällä aikavälillä kilpailukyvyn turvaaminen. Circular Design-valmennusohjelma on ainutlaatuinen kokonaisuus, joka on suunnattu yrityksen johdolle ja tuote- ja palvelukehittäjille. Valmennus koostuu 2 oppimispolusta. Strateginen taso on tarkoitettu yritysjohdolle, hallituksen jäsenille ja omistajille. Käytännön työhön ohjaavat sisällöt taas kasvattavat tuote- ja palvelukehitystyössä sekä brändin parissa toimivien yrityksen avainhenkilöiden osaamista. Ohjelma on käytännössä tarkoittanut yrityksille kiertotalouden mukaisen tuotepalvelukonseptien kehittämistä, kestävään kasvuun tähtäävän strategian luomista, kiertotalouden mukaisen suunnitteluohjeistuksen laatimista tai esimerkiksi vetovoimaisen kiertotalousbrändin rakentamista. Hiilto lähti mukaan Circular Design-valmennusohjelmaan, koska olemme asettaneet ympäristön etusijalle kaikessa toiminnassamme. Ja me haluamme kehittää liiketoimintojamme määrätietoisesti ja tietoon pohjautuen kiertotalouden suuntaan. Me lähdettiin tähän valmennusohjelmaan mukaan, koska rakennustuoteteollisuuden edustajana tiedostetaan tarve ja ymmärretään myös meidän vastuu tällaisten kiertotalouden mukaisten ratkaisujen kehittämiselle. Ja lisäksi me tavoiteltiin tällaista, että saataisiin näkemyksiä, ideoita ja myös vauhtia siihen kehitystyöhön. Tulemme lähivuosina syventämään palveluvalikoimassamme olevaa kiertotalouspalvelurepompaa ja tavoitteenamme on tuoda sen rinnalle uusi kiertotalouden mukainen palvelu. Tästä eteenpäin Ensto keskittyy kiertotalouden kehittämiseen kuten aikaisemminkin. Tähän kuuluu päästöjen vähentäminen, mutta sitten myös positiivisten vaikutusten kasvattaminen. Tämä on mahdollista meillä Enstolla niin osaamisen kehittämisen avulla kuin innovaatioiden ja etenkin yhteistyö. Kiertotalous tarvitsee yhteistyötä. Valmennusohjelman jälkeen me jatketaan meidän tällaisen framework-viitekehyksen kehittämistä, jotta me saavutetaan kiertotaloudelle asettamat tavoitteemme. Se auttaa meitä kommunikoimaan niin asiakkaan kanssa kuin sitten myös sisäisesti meidän omien suunnitteluryhmien kanssa. Jatkossa Martelassa kiertotalous on yhä kokonaisvaltaisemmin strategian ytimessä ja me halutaan olla mukana vauhdittamassa tätä siirtymää kohti uudistavaa kiertotaloutta. Vaihtoehtoja. Näkökulmia. Kontakteja. Rakenne. Yhdessä kehittämistä ja oppimista. Tiekartta-työkalu.